Tiedätkö, siellä metsässä voi nähdä vaikka mitä eläimiä. Peuroja, villisikoja, karhuja. Entäs nyt? Täällä on tosi hienoja paikkoja. Niin kun mä haluan lukea tämän kirjan loppuun. Oona. Mä näin villiyrittäjä tuolla joella. Ajattelin, että jos mä kävisin vähän keräämässä niitä. Laitatko ton uunin pois päältä 5 minuutin kuluttua? Joo.
Mitä tapahtuu? Mä eksyin. Mut sit se karhu näytti mulle tien kotiin. Mitä?